No niin, ja oikein hyvää iltaa. Nyt olen taas vähän myöhässä, ei kovin paljon, kello on 20 yli 8. Ja tänään on tosiaan League 1 Totsin päätöspäivä, ja mä odotan, että täällä olisi tänään jotain oikein isoa ja mahtavaa. Ehkä joku olisi veikkaan, että tulisi toinen League 1 Guarantee, kuten muissakin liigoissa muistaakseni, joku uusi pelaaja SBC ja ehkä joku 85 plus pikki tai jotain sinne päin. Katsotaan objektiivit ensin. Ja täällä ei näytä olevan mitään uutta. Milestoneissa ei näytä olevan mitään uutta. Mutta mennään SBC:ihin. Ja mitäs täältä oikein löytyy? Täältä löytyy... Merkkiä matchups. Ja... Ootsä ihan tosissaan? Okei, no kiitos katsomisesta ja se oli League 1 tällä kertaa ja joo. Ei muuta kuin vaan, että kiitos katsomisesta ja heipä hei.